Autolla vaan kylmästi läpi, selvä. Oi, tuolla olisi supply droppi. Vittu! Kyllä me mennään tuohon supply dropille. Sori, tai jätämme sittenkin mennä veneellä, jos täältä semmonen löytyy, että... Bim, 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 bim. Sielläpä se vene onkin odottamassa. Prone blocked. No, ai vittu. No, se siitä. Henki taisi olla tässä. GG, Tommy Gun. Ahaa. Otetaanpa se tuon tilalle. En tiedä päästäänkö me, ei me varmaan päästä, vittu, käyttämään sitä, mutta onpahan kumminkin. Vaan miten helvetissä me päästään pois, kun kaveri tuolla niputtaa, missä tuo vene on, että ei. Perhana. Yritetään kikka 64 ja tästä äkkiä autoon. Äkkiä autolla johonkin perseeseen. Saako tuho Tommy Gunni? Ei siihen saa mitään kiinni tietenkään. Apuva. Nyt on pakko mennä sillä yli tuota autolla. Vaihdetaan kumminkin autoa. Tuossa on vähän enemmän panssaria tässä autossa. Harmi, ettei oo boosteja. Vaipä meillä sinänsä oli... Ai vittu! Perhana näitä sissirasisteja. Älä käänny. Voi vittujen kevät ja kyrpien takatalvi. Noniin. Voi vittu. Näin ne menee. Näin ne nämä minun kämppimiset aina loppuu.